nauhamaa. Mikä tämä on? Tämä ulkoreuna loistaa. RGB. Katsokaa kuvat. Oikein hyvää päivää sinne ruutujen toiselle puolelle ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä kertaa olemme saaneet tänne Deltaco Gamingin DM210 hiiren ja tämä on erittäin kilpailukykyinen ultrakevyt hiiri ja katsotaanpa mistä on kyse. Ja tää arvotaan. No katsotaan tästä. No se repes vähän, mutta ei se nyt niin pahasti revennyt. Siinä on itse hiirulainen. Mutta ensin katsotaan oheislärpykkeet, joita on yksi. Ja tämä on ohjekirja tähän kyseiseen hiirulaiseen, mikä ei välttämättä ole taaskaan minkään sortin yllätys, että täällä on ohjekirja. Koitan löytää suomen kielen tuolla. Täältä on ohjeet, mistä löytyy oheisohjelmisto tähän hiiren säätämiseen ja sitten kaikkien eri nappien toiminnot. Ja siinä tosiaan oli kaikki. No siinä kansi. Se nyt ei liity sisältöön sinänsä yhtään. Pistetään tuo vaikka tuonne hyllylle. Noin. Siinä hiirulainen nyt sitten komeilee nenämme edessä ja kun sitä tästä nyt tarkkaillaan, niin kun kyseessä on ultrakevyt hiiri, tämä on tämä nykytyylin mukaisesti sitten reijitetty, löytyy selkämys täynnä reikää, vähän napeista ja onpa pohjaankin porailtu muutama reikä, että ollaan saatu sitä painoa pois. Päällipinta mattamustaa muovia, siellä lukee oikeassa hiiren napissa tämä malli DM210 ja sitten tuolla takana Deltaco Gaming. Sivuissa on sitten hieman erilaista, tämä on jonkinnäköistä grippiä, eli hieman kovempaa kuin semmoinen tavallinen oikein kuminen grippi, ja tämä ei ole sellainen oma tarransa tässä hiiren kyljessä, vaan menee täältä hiiren ympäri. Eiköhän tällä saada hyvät pidot aikaiseksi. Alareunaa kiertää sitten tuo RGB-valaisu, ja sitä on sitten myös tuossa hiiren rullan reunamilla. Tämä on sitten säädettävissä Deltacon Gamingin omalla softalla mieleisekseen. Päältä löytyy DPI-nappi. DPI on 400-6400 välillä valittavissa ja siinä vieressä sitten vielä, tai sen perässä tuo valaisuefektin vaihtonappi. Kaapeli on punottu kaapeli, jolla pituutta 1,8 metriä. Ja sitten kun menemme näihin teknisempiin ominaisuuksiin, niin lunttaan ne täältä paketin takaa. Elikkä täällä on USB-päivitystaajuus, se on 1000 Hz. Sensori on SPCP6651. Nappeja on tämän mukaan 7 kappaletta. Ja kytkinten malli on merkkiä Huano. Ja siis Huano, että en tässä nyt haukun niitä, ne on varmaan ihan kelpo kytkimet, mutta niiden malli on Huano. Se oli siinä yksinkertaisuudessaan semmoinen erittäin kilpailukykyisellä hinnalla varustettu ultrakevyt pelihiiri Deltaco Gamingiltä. Meillä on ensi kerralla jotain muuta, joten me palaamme ensi kerralla. Se on moro! Mutta ei siinä vielä kaikki. Arvotaan tämä kyseinen hiiri ja tämä kyseinen laatikko. Elikkä kysymys kuuluu, vastatkaa sinne videon kommentteihin ja kaikkien vastanneiden kesken arvotaan tämä kyseinen hiiri tässä paketissa, jonka menin jo pikkasen repäsemään. Eli käytännössä voisi sanoa, että tämä on ainutlaatuinen paketti, sillä tässä on minun nimikko repeämä. Ja kysymys kuuluu, kuinka monta reikää tässä hiiressä on yhteensä?